enemmän just näkyvyyttä sille, että oikeasti että meillä on näin hieno juttu keksitty nyt, missä on meillä nuoret mukana. Sekin voi olla aika monen semmoinen eka-palkallinen juttu. Mutta se on nykypäivänä meidän sukupolvella enemmän. Jotenkin siis semmoinen hirveä trendi. Joo, ja siis paine, että nyt pitäisi opetella sijoittamaan ja pitäisi opetella sitä, tätä ja tuota. Ja joo, siis... sori, mä pitää nyt ottaa tilaa haltuun tässä. No niin, anna mennä nyt. Olkaa hiljaa nyt. Mun nauha loppuu, äkkiä mun nauha loppuu. Niin, nyt hetki hiljaisuutta. Niin. Nyt ollaan täällä Original Sokos Hotel Puijonsorvessa tekemässä 3. Ihastu-osuustoimintajaksoa. Kristiina, mikä meillä on tänään päivän aiheena? Tänään me puhutaan nuoristosta, joka on PS:n ja taisi olla Kuopion kauppakamari mukana sitä aikanaan perustamassa 2 vuotta sitten. Ja siinä niin kun PS haluaa kuulla, että mitä nuorille kuuluu, mitä nuoret miettii tästä yhteiskunnasta. Ja meillä on nyt sitten Silja ja Elina, jotka ovat molemmat olleet nuoristossa siinä ihan ensimmäisissä, niin me jutellaan nyt Silja ja Elinan kanssa siitä, että mitä heille jäi käteen nuoristosta. Siinä vaiheessa, kun me haettiin jo, niin me oltiin niinku sitä vanhinta porukkaa mun mielestä. Niin, koska se oli 15-17. Niin, me oltiin silloin joo. 16, ehkä 17 just. No siis niin. Et voidaan olla se yksi kausi ja sitten niin. se siihen. No mä puhuin siitä ainakin omille vanhemmille niin se ekan kokouksen jälkeen vähän, että no olikohan nyt järkeä niin tulla tuohon nuoristoon. Niin. Että mulla oli ainakin semmoinen ryhmä, että mä olin ainut, joka siellä puhuu ja kaikki muut oli hiljaa ja sitten tuli just semmoinen olo, että onko mä 2 vuotta nyt oikeasti, että puhun itekseni joka kerta täällä. Mut se kyllä sit, musta tuntuu, että se porukka niinku lämpeni aika hyvin. Kyllähän varmasti meistä aika moni vielä opettelee, niinku, että miten niinku, elämässä eletään ja miten kommentoidaan muiden juttuja. Ja niinku, kommunikaatiotaidot on monella vielä. Eli sille kyllä itsestäkin tuntuu välillä siltä, että joutuu miettimään, että mitä kaikkea voi sanoa missä ja kuinka puhutaan ja miten on silleen läsnä vaikka, niin sit ehkä silleen kun kaikki meistä opetteli niinku sellaisia taitoja, varsinkin se eka vuoden aikana, että kun me oltiin kaikki aika nuoria, niin sit siinä ehkä tuli se, että ei vitsi, kun musta tuntuu, että kukaan meistä ei ole silleen niinku hyvä juttelemaan, niin että onpa vaikeeta. Mä jotenkin en ajatellut, että ihmiset tulis niin kaukaa jopa, että meitä oli sille ehkä tunnin päästäkin niin kuin porukkaa ja se yllätti silleen jopa positiivisesti. Mutta olihan se vähän, että sit osa oli 15 V ja sit sä oot ihan sieltä apua, että vähän eri elämäntilanne meillä. Niin, ja sit se oli silleen, että joo, että meidän ekoihin kesätöihin siltä, että ei vitsi, mulla on vanha olo, että vaikka en mä oo vanha. Tai kyllä mä nyt varmaan jo oon, jos niihin vertaa, mutta... Muistatteko te, että mitkä olisi ollut niinku niitä aiheita, mitkä jotenkin otti enemmän tuulta alle? No ehkä ainakin, tai mä ainakin muistan sen, kun me puhuttiin siitä niin kuin mainostamisesta ja markkinoinnista. Se oli semmoinen, että siinä sai tosi paljon ideoita ja siinä, niin kuin, siitä pystyi lähteä vähän silleen just laukalle, että lähdetään nyt niin leikittelemään kuin voidaan vaan, että keksitään kepparikisat nyt S-Marketin parkkipaikalle ja tälleen just, että tämmönen joku juttu. Joo, tämän mä muistan, koska siinä samalla kertaa oli mukana siis Kuopio Prisma-johtaja Heli Vilskä ja sitten koska Heli on persoonana semmoinen, että hän niinku innostuu herkästi, niin muistan miten selkeästi se into tarttui sitten joihinkin siellä keskustelussa ja sitten Heli rupesi jo kirjaamaan ylös, niin kuin, että minkälaisia tapahtumia ruvetaan järjestämään. Kyllä mulle kans jäi se markkinointikeskustelu mieleen, mutta se mulle kans jäi se niinku kesätyökeskustelu ja semmoinen työkeskustelu. Me puhuttiin siis, niinku jos mä muistan oikein, me puhuttiin siitä, että millainen on niinku hyvä työympäristö. Ja työnantaja. Joo, ja sitten niinku palauttajan antamisesta. Ja mun mielestä se oli aika tärkeäkin keskustelu, että varsinkin noi, ketkä menee just ekoihin kesätöihin niin sitten jotenkin aika tärkeää ehkä niillekin, että millaista on niinku hyvän työpaikan ja niinku semmoinen niinku oikeudenmukainen niinku kohtelu. Kun ethän sä tiedä, jos sä menet eka kertaa töihin, niin se oli aika tärkeä semmoinen ehkä muistutus kaikille. Niinku ilman ennakkoluuloja otettaisiin töihin ja myös se, että niinku avointa keskustelua just, että mikä onnistuu, mikä olisi niinku parannettavaa. Et myös sekin mun mielestä tuli niinku tosi rehellisenä, että pitää myös saada niinku hyvää ja huonoa palautetta, että mitä voisi itse omassa työssä ja toiminnassa niinku myös korjata. Joo, ja mun mielestä ehkä me juteltiin myös siitä, että millainen se perehdytys on. Koska mä ainakin muistan, että osa sanoi sitä, että he aloitti ihan kokonaan uudessa työpaikassa ja perehdytys oli ehkä vähän huono ja sitten saikin huonoa palautetta, kun ei osannut tehdä.
sitten ehkä just se, että mitä me puhuttiin äsken tänään aikaisemmin, että voi soittaa jos tarvitsee. Että tehdään siitä semmoinen niinku rento fiilis. Että voihan se olla aika iso kynnys soittaa vaikka, että että mä nyt osaa tehdä tätä. Että se avun pyytämisen niinku raja pitää tehdä niin matalaksi, että se ei tunnu pahalta. Tämä oli ehkä toinen, kolmas tapaaminen, missä sitten just oltiin päästy sitä alun jännityksestä ja oltiin tultu ehkä vähän enemmän tutuksi, niin sitten kun tuntui, että päästiin siihen tilanteeseen, että nyt nuoret tykittää, mutta nyt alkaa niinku tulemaan silleen sellaista niinku rehellistä palautetta siitä, että miten he nämä asiat näkee. Niin kyllä siinä vaiheessa me oltiin aika hiljaa ja vaan kuunneltiin. No tuntuuko teistä siltä, että nyt ihan oikeasti teitä kuullaan? Itse mun mielestä on noin palautetta silloin, että enemmän saisi antaa niinku meille just sitä tilaa. Pääasiassa kyllä, oli silleen hyvä, että pääsi ääneen ja sai kyllä oma äänensä kerrottua aika hyvin kuitenkin loppujen lopuksi. Toki meistä ei kumpikaan ole nyt PS:llä töissä tällä hetkellä. Et meidän on vaikea sanoa, että otettiinko näitä sitten, että kuunneltiinko niitä ja otettiinko niitä juttuja käyttöön. Monessa asiassa, mistä just siellä nuoristossa keskusteltiin, niin sitä ei kyllä PS:ssä ei unohdeta sanoa, jos on mahdollisuus, että nuoristossa puhuttiin just tästä. Kyllähän sekin niin kuin ajatus tästä, että meidän pitää puhua enemmän osuustoiminnasta, niin lähti nuoristosta. Ja siitä, mitä siellä tuli esiin. Viime syksynähän oli aiheena osuustoiminta. No tuliko siinä jotain sellaisia niin kuin suuria uusia oivalluksia? Se osuustoiminta sanana on jotenkin niin iso ja laaja, että siihen kuuluu niin paljon sitä asiaa ja just niin kuin, että mistä kaikki on lähtenyt, niin siihen pitäisi saada joku sellainen tiivistetty kerronta, että miten se voisi just tulee räväkämmin kertoa, eikä just silleen, että aikojen alussa oli tällainen ja tällainen ja sitten perustettiin tuo ja tuo. Selkokieli selostus. Niin, että jos niin ajattelee, että esimerkiksi joskus kuvaillaan osuustoimintaa, että se on suomalaista ankkurivarallisuutta, niin että mitä? Niin, että what? Mitä se tarkoittaa? Niin. Mutta sitähän tässä nyt ollaan just tekemässä, että tämä ihastu-osuustoimintaa yrittää. Te tarjoatte tosi hyvän semmoisen näkökulman tähän, että niin kuin miten sitä katsotaan ehkä kriittisesti nimenomaan sitä, että ymmärretäänkö se tänä päivänä, ymmärtääkö nuoret sitä. Niin, ehkä se on nuorillekin aika silleen vierasta. Just, et ei välttämättä moni ajattelee vaan, että mä piippaan mun hässäpykortteja tossa, et ei silleen niin, että saa niinku jotkut bonukset, mutta sitten, että missä ne bonukset nyt niinku onkaan. Ehkä sit just se, että mistä mä saan, että mikä se etu tässä nyt niinku on. Että se jää ehkä silleen just, että kaikki tietää vihreän kortin ja mitä sillä tehdään ja minne sitä käytetään, mutta just ehkä, että mikä lopputulos sillä sitten niinku on. Mikä siinä on, niinku osuuskaupassa taas sitten niinku kiinnostaa nuoria? No mä veikkaan, että ehkä nykypäivänä jotenkin musta tuntuu, että kaikki on lähtenyt tästä tämmöisestä sijoittamishulluudesta. Ihmisillä on nyt kaikki haluaa sijoittaa ja raha on nyt tosi isosti esillä kaikilla. Et ehkä niinku varmasti siitä on osittain lähtenyt just semmonen, että, niinku, että osuustyyppi on tietynlainen tapa niinku käytännössä vähän jopa niinku sijoittaa, että pystyy niinku sillä kerryttämään just sitä bonusta sinne. Kun puhutaan paljon semmosesta, että aina pitäisi aloittaa tosi nuorena jo sijoittamaan ja pitäisi olla niinku tosi hereillä niinku tämmöisistä asioista tosi nuorena mun mielestä jo. Siis että minun mielestä teille ei ole vielä mikään kiire, että mä itse opettelin tuossa niinku 29-vuotiaana silleen, mitä se sijoittaminen tai edes johonkin rahastoon rahan laittaminen on. Että niinku. Mutta se on nykypäivänä meidän sukupolvella enemmän jotenkin siis semmoinen hirveä trendi. Joo, ja siis paine, että nyt pitäisi opetella sijoittamaan ja pitäisi opetella sitä, tätä ja tuota ja pitäisi olla miljonääri. Ehkä siinä on se, että kun siinä on se paine, että sun pitäisi niinku pystyä itse maksamaan sun omat jutut. Että ai sun vanhemmat maksaa sulle kaiken. Ehkä siinä on vähän semmonen. Että se koetaan jotenkin silleen nolona. Niin. Että nyt jos iskä maksoi kaikki, niin kuin nyt vaikka auton. Et kun ajattelee niinku itteensä niinku teidän ikäisenä, niin niinku suuri niinku kysymys elämässä oli, että mihin mennään niinku bilettään lauantaina. Ja se, että jos niinku vanhemmat maksoi jotain, se oli hei, mitä sä oot saanut maksaa? Niin. Et tosi hienoa. Et ei siinä ollut mitään pahaa, että jos niinku vanhemmat maksoi auton tai jotakin. Mutta ehkä se on just se jotenkin se sellainen trendi menestyä. Että kaikkien pitää nyt menestyä. Itsenäisiä menestyä. Että halutaan nyt paljon, että nyt kaikki haluaa olla
somettavia yrittäjiä ja halutaan olla päälliköitä siellä sun täällä ja halutaan omistaa niinku Porschet ja Ferrarit ja asua tuolla jossain hienossa silleen, että mun unelma, että olisi 30-vuotiaana jossain ihan kivassa työpaikassa ja ehkä olisi joku vierellä ja ehkä asuisi vaikka jossain maalla ja omistaisi pari koiraa. Niin. Ja olisi vaikka Toyota, sekin riittää. Joo. Mutta tässä tulee nyt se ongelma sitten taas, just mitä me puhuttiin aikaisemmin näistä työpaikoista, niin sitten taas, että niinku moni nuori taas ajattelee, kun se tulee niinku töihin, niin se haluaa olla heti päällikkö. Niin, ja ehkä siinä on se, että koska nyt aika ihanoidaan semmoista, että ei vitsi, sä oot perustanut oman yrityksen ja sä oot oman itses herran. Niin, ehkä se yrittäjyys on aika iso juttu nykyään, varsinkin nuorten keskuudessa. Niin ehkä siinä sitten tulee se, kun kaikki vähän tietää kyllä mikä niinku työllisyystilanne on ja kaikki tietää, että kesätöitä on vaikea saada, niin ehkä niille tulee sitten vähän semmoinen tilanne, että no ei vitsi, että entäs jos mä tekisinkin jotain omaa. Mutta onko sillä esimerkiksi merkitystä, että PS pyörittää sitä niinku voittovarojaan tässä maakunnassa? No kyllä varmasti ainakin niinku eettisiä syitä aika moni miettii, että okei, no jos toi yhtiö tukee vähän semmoista, mikä menee mun niinku eettisiä arvoja vastaan, niin kyllä aika moni varmasti sellaisia niinku miettii. Siitä on kyllä jo vuosia, mutta just silleen, että PS on vaan niinku Pohjois-Savon alueen. Et joskus siis luuli, että no se on se koko Suomen laajuinen. S-ryhmä. Että S-ryhmä, että PS on niinku sama asia tälleen. Ja sitten vasta muutama vuosi sitten silleen, ei kyllä ehkä siis Pohjois-Savon, siis Joensuussa ei ole sama. Ei. Ai jaa, okei. Et ehkä just se, että oli tullut se tieto, mutta just ehkä, että ei ollut havainnollistunut sitä, että kuinka iso loppujen lopuksi PS niin on vaikka, että koko Pohjois-Savohan siihen kuuluu. Se on vähän silleen, että no ST-kortti toimii täällä ja siitä tuolla siitä saa S-bonukset täällä ja siitä saa Helsingissä S-bonukset, niin onko sillä mitään väliä. Niin. Että se ehkä jää aika monella niin kuin tolle tasolle. Niin. On niin kuin vieläkin varmaan. Niin. Kuitenkin jos ajattelee, että meillä on 19 osuuskauppaa ja vaan 6 maksaa ylijäämänpalautusta. Niin sitten niin kuin siinä se, niin on se on aika iso ero, se on ihan totta. Ja sitten se nostaa just sitä, että kun vaikka PS:llä paljon se oli 360 €, eikö ollut viime vuonna per asiakasomistaja keskimäärin niin asiakashyöty. Siis ihan pelkästään niin rahallista. Niin rahallinen, niin bonus, ylijäämänpalautus. Sitten on semmoisia osuuskauppoja, joissa se on jotain 117 taisi olla jotain pienemmillä. Et siinä on niinku tosi isoja ne sitten. Ja PS:lläkin on ehkä historiassa vähän semmoinen, että ollaan tosi vahvoilla siinä, että miten palkitaan niitä asiakasomistajia, että mitenkä paljon sitä rahaa niin kun tulee takaisin siitä, että on asioinut niin kuin PS:n alueen toimipaikoissa. Mutta sitten ei olla oltu ehkä niinku hirmu hanakoita pitämään siitä sille ihan hirveästi meteliä. Ei olla niinku haluttu nostaa itsemme sit sinne tikunnokkaan sitten. Niin. Että tässä ollaan niinku ihan kärjessä. Mutta se on ehkä sit sitä, että niinku ajat muuttuu ja sitten niinku ihmiset, ketkä siellä sitten on valmiita sitten pitämään mekkalaa siitä. No, minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää niinku PS:n johdolle? No ehkä just mitä me aikaisemmin sanottiin, että olisi hienoa, että jos nuoriso pystyisi tekemään jotain semmoista, että se näkyisi oikeasti. Enemmän just näkyvyyttä sille, että oikeasti että meillä on näin hieno juttu keksitty nyt, missä on meillä nuoret mukana, jossa voidaan tuoda asioita esille ja saadaan nuorten mielipiteet esille. Niin ehkä just semmonenkin. Niin semmoisen tietoisuuden jakaminen tuosta nuorisosta, koska onhan sekin voi olla aika monen semmoinen ekapalkallinen juttu. Tai tommonen, mistä maksetaan jotain palkkioa. Niin. Olisi se ihan hienoa, että muutkin tietäisivät, että tommonen on olemassa. Mutta just myös silleen, että on niinku kiitollinen myös siitä, että joku neropää keksi tuon, että nyt me tarvitaan joku tällainen juttu. Että oikeasti ja sitten että se sai niinku kannatusta myös sitten niinku päälliköiden mielessä, että ei heti oltu vaan silleen, että no mihinkä me tarvitaan nuorten mielipidettä, että kun nehän vaan käy kaupassa ja vimpsauttaa sitä vihreätä korttia, niin eikö se nyt vaan riitä. Et just se myös, että oikeasti tajuttiin se, että nuorten mielipideillä on niinku vaikutusta asiaan. Kyllähän siinä, kun sä joudut heittäytymään vähän ja ehkä menemään se oman niinku turva-alueen ulkopuolelle ja vähän kokeilee uusia asioita, niin kyllähän se vaikuttaa niinku aika paljonkin siihen, että mitä sä pystyt tuottamaan vaikka suullisesti tai miksi vaikka blogikirjoituksen jälkeen kirjallisestikin. Ja sitten ehkä itse ajattelin nyt silleen myöhemmin, että onhan toi niinku ihan niinku älyttömän hyvä juttu myös jotain omaa CVtä ajatellen. Että mä voin nyt kirjoittaa sinne, että hei,
Mä oon muuten ollut ensimmäisessä nuoristossa mukana ja oon pystynyt niin tämmöisissä asioissa olemaan mukana. Et se on myös siihenkin, että nuoret saa sit sinnekin, että kun ei ole niitä töitä ja ei saa kokemusta, niin sit on toi kokemus, että on tonne niin tosi matalan kynnyksen mahdollisuus päästä, mistä saa sit sitä kokemusta, mitä voi hyödyntää sit muuallakin. Ja sä osoitat sillä lailla, että sä oot ollut aktiivinen Kyllä. ja oot niinku kiinnostunut asioista ja haluat niinku olla tämmöisessä keskustelussa mukaan. Joo. Tämä on mielenkiintoista kuulla nyt. Niin alkaa piirtymään niin semmoinen kuva, että ehkä siinä nyt, että se on toki hyvä, jos me saatiin PS-nä jotain niin kuin sitä meidän asiaa myös niin kuin vähän kirkastettua teille. Mutta tämä on tosi kiva kuulla, että ehkä kuitenkin, onko sitä päällimmäiseksi kuitenkin jäänyt semmoinen, te olette niin paljon nyt puhunut niin kuin siitä, että mitä siellä on niin kuin opittu siitä niin kuin yhdessä olemisesta ja yhdessä työskentelemisestä. Et just koulumaailmassa voi olla just semmoinen, että jos on vaikka just semmoinen luokka, missä ei pääse olemaan oma itsensä, ei pääse kehittämään semmoisia omia sosiaalisia taitoja, niin sit musta oli myös tosi tärkeää, että oli tämmöinen matalan kynnyksen paikka, jossa pääsi opettelemaan myös niinku niitäkin taitoja niinku tulevaisuutta ajatellen. Se sieltä sai semmoisia niinku taitoja, mitä ehkä ei ajatellut, että mitkä kehittyisi. Et mä jotenkin ajattelin vähän, että aina mä menen kuuntelemaan, kun muut puhuu, ja menen kuuntelemaan, kun muut kertoo mulle, että mitä tapahtuu ja mikä tää niinku on. Mut sit siellä olikin yllättävän semmoinen, että sai ollakin aika vapaasti ja sai oppia aika paljon uutta ja sai oppia aika paljon just niin kommunikaatiotaitoja. Ihan mielenkiintoista kanssa, jos taas nyt mietin tämmöistä niin kuin osuustoiminnan yhtä tehtävää. Niin sehän on nimenomaan niin kuin tämä taloudenpidon tukeminen, no se tuli täällä aika hyvin teidän puheissa. Ja sitten toinen on tämä niin kuin kansan sivistäminen, oli jo yksi semmoinen, tiettäkö, joka oli siellä niin kuin yli 120 vuotta sitten. Ja itse asiassa sitähän tämä esimerkiksi nuoristo on ihan parhaimmillaan. Et opetellaan just niitä taitoja, jotka on ihan äärimmäisen tärkeitä että niin kuin elämässä yleensä.